will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short. This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Stream will return short. Stream will return short.
This is a test of the emergency broadcast system. Please stand by for further instructions. Immediately take shelter where you are. Block doors and stay away from windows. Striimi. No ei se näy vielä. No ei, mulla vielä no, ei katsotaan. Näy. Sehän voi olla, että siinä on, kun se on näköjään niin vähän erillinen toiminto tuo. Mä pistän liiv partion, tappa mut uudestaan partion. No tarviiko mun ottaa? Kokeile. Pit. En mä oo missään tekemistä, onko se. En. Mut kyllä se niinku, kun sieltä Platoon homman kattoo aboutista, niin siellä kyllä pitäisi on justiin tuo. No. Mut katsotaan nyt, jos se tulee, että siinä on, vaan siellä, kun se on eri servereet varmaan, jotka hoitaa tätä, niin onko se no. Niinku. Niin, varmaan. Pistä pyörimään, niin lähtään toteuttaa. Joo, minäkö se on täällä? Ja minä tiedä, vaan ajattelin, että kun sulla on tommonen hieno tähti, että kun kenraali, että kenraali. Niin. Tää sanoo, että mä en oo party leader. No tämähän on hyvä sniperikenttä. Joo, tää on se uusi Star Wars. Ne hylkäs sen vanhan, kun se oli niin surkee. Ja jos on 2x päivät nyt, niin saa paljon expaa. Pitäis tota laittaa tähän, niin Inkplata saaminen. Niin vaihtaa kato äänet, niin tota vois laittaa semmoset piu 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 piu. Mennäänkö johonkin tommosen muuhun suvaan, niin kun meitä on niin vähän tässä? No voisikin. Tuohon härry. Joo. Mä menin siihen. Mä ette, pitäisikö se 2x panna käyntiin? Tykkäisikö ne siitä? Mä ette, onko se community-homma vielä päällä? Se ainakaan mainostanut tuossa sitä, kun tuli peliin. On se päällä. Oli mulla aikaisemmassa tuli sitä taas. No. Joo, ei mulla täällä pelissäkään lue sitä teepäin. Joo, no. Se voi olla, että se tulee vähän viiveellä. Mähän kuitenkin tein sen tuossa muutama tunti sitten. Ja sehän meidän kaikki kaverit. Mä luulin, että mä olin medikki, mutta mä en olekaan medikki. Tuolla ihan hulluna porukkaa on ottamassa tuolla oikealla. Selekään tulla. Ne on niin näkyy. We have lost objective apples. Kai Donkeilla on Battlefield 1, tuu pelaamaan. Ois pitänyt vaihtaa medikkiä. We have lost objective butter. Mä tarvisin B:lle apua. Voi et maalla tällä hetkellä tänä. Tuo medikki on varmaan parempi vaihtoehto. Tää minä tässä maahan se olisi heavyllä pelata. We have taken objective apples. Siinä ei paljon tehtävä, kun haalikko äijä tulee vastaan ja itellä on sniperi. Mä otan itse asiassa heavyn ja. Crossbow launcherilla piti tehdä tota tappaa tyyppejä, niin mäpä tapaan tyyppejä. Meikä painaa sinnillä tällä mediklä, kun sniperilla menee. Thank you.
hullut räjähtelyt. Mistä näitä... Mistä ne räjäyttelee? Rival grenadeillä ampu. Donkeilta tulitte sitten tämmöisiä epärealistisia pelejä omista. Väinen aika, tämähän on just hyvää. No, kyllä tästä näitä Boomerin kanssa, kun sitä juteltiin, että on tää kuitenkin pelinä silleen, että kun tässä... Kun on useampia tyyppejä, niin sitten sä voit pilata niinku squadia, ne voit antaa ammuksia, ne voit hiilata porukkaa ja... Siis on tää silleen niinku... Tavallaan realistisesti, siis silleen mukavampi kuin porukassa pelata. Eli onko se järkevää, mutta saatiin kanssa. We have taken objective apples. Smash through the checkmark! Tuo räjähtää tuo granaatti, onpa hias. Ihmisten roikulat pitää vaan heittää. Mennäänkö sieltä takaa kautta vai? Mä oon tällä mäen päällä, täällä on aika. No, tää saatiin just. Here's the man off! Tää tehdään muutama tappu tällä varsiosisysteemillä. Tää on aika tehokas. Take that ammunition! We have lost objective Duff. Latapa nyt. Noni, vielä yks. Ammo, coming at ya! Take the ammo! Tuolla tuu saamaan kettää henkiltä tuolla granaatilla. A flame trooper kit is available near your location. Take that ammo! Et sä niinku ollaan menossa. En mä tiedä ollaanko tässä menossa erityisen. Hirviä hässäkkä vaan päällä. Koitan totuuta tähän varsia osalla, mikä hippaa tuo. Mihin asti tuo granaatti lentää? Aika jäätävä snaippi.
that's ammo for you. Se pitää Perttulille tässä. Perttulille tässä pelasta. Me ihan no se saa hankin. We have taken objective butter. Joo, tää peli joskin ihan jännä, kun tähän tulis Star Warsin aseet. Mihin asti tuo granaatti lentää? Se jäi nyt vähän vajaamusta. Hämää. Miten se mennä sitten valtaan? Se oli vähän yllättävää. Hei, näet tuossa samassa groovissa nää mun kanssa. No. Siis mullahan kaikki tyypit on tässä mun groovissa jotakin DC, blää, blää, blää. Tässä en skuori. Mä oon missään groovissa. Niin, no sitä mä nyt vähän ihmettelinkin. Onko mut potkittu pois? Se saattoi olla... Mä oon liian ylivoimaa. Niin, no kun ne on kaikki niin samiiksi tuossa. Pitäisikö mä hypätä... No hankin? En mä oon jossakin... Hypätän jokin muualle. Mennään putteriin. Me pitäis... No joo, mennään vaan. Kun ei oo muuta. No en mä ees ajatellut tosiaan, että mä ees kuulun. Mä ihmettelin, että tosiaan ei sun nimeä näkynyt siinä spawnin ruudussa, että mihin mä voisin hypätä. Menetin hirvien määrän pisteitä. Halfway there, we have the upper hand. Olihan se tyyppi vielä siinä kuitenkin. Voisi jossain mapissa olla tuo roikkugranaatti ihan hyvä, mutta niin kuin tässä kun ei oikein hahmota sitä, että minne lentää. Some ammo! Grab it! Ammo! Pick it up! Thank
Ihan lussu tää koko. Ne on B-tä valtaansa. Hei! Ensimmäinen tappo sarkanaattisysteemille. An enemy armored train is en route. Ja nekö tarvii sitä? No on ne vähän tappia. Kuinka paljon mun pitää tehdä niitä granaattijuttuja? Ei vaan, oliko se tällaista mun piti tehdä? Tässä on kyllä ihan erilaiset nämä. Se on väärä luokka mulle. Joo. Yes, saan tripwire-tapo. Eikä kun ole jo spesialiseissa nyt. Siltä tää ei ymmärrä tätä peliä. Kun mä tosiaan muistan satasella varma, että täällä pitäisi olla se. Onko sitä täällä eri? On. Mä en löyä ollenkaan sitä, että missä se piti sillä varsijouskalla tappaa porukkaa. Mäkään en muista, kyllä mä sen on nähnyt, mutta mulla oli muistaakseni joku vehikletappoja piti tehdä sillä. Mä nyt löyä. Se saattaa olla, että se sitten joku, mikä mä oon tehnyt jo. Niin se on sen sisässä sitten ollut. We have lost objective Charlie. Jaha, olikko mies kylyykki. Tuo on niin, niin naurattu, että on yksi sotti jostakin aika pitkältäkin matkalta, niin tuo tappaa tuo haulikko. Pistii semmonen nuukkannoni. Jännä, en mä vaan löyä sitä. We have lost objective apples. Ei se mikään aseen juttukaan voi. Kai se kuuluu tuohon Inscom pikuokseen. Medic ja autorevolveri. Mennään sitten tänne. Here, first aid! Thank you.
some first aid, pal. Suojele mua, ne ampuu mua. Take a medical pouch. Sitten kun kuolet, niin elää hyppää pois, niin mä pelastan sut, niin mä saan kans omaa missiota eteenpäin. Kuulostaa hyvältä planilta. Mä en oo kattomaan kuu. Aina siitä. Se oli jos. Ah, hyvä sniperi. Kyllä nää tulee. Jätkä lähti teku. Mä otan edelleen. Ei kun mä että tuolla tuli joku viesti, että joku jolla oli boosti lähti tiimistä pois, mutta se oli varmaan joku toinen. Tapaa se mediikki, niin mä saan se. No koitan vai se kuoli. Kaksi heillä aamulla. No ota, mä tuun siihen. 5 sekuntia. No joo, kyllä mä sen nyt. That's some first aid! There, first aid! Nice. Return to the combat area. Seuraavalla kudilla se olisi kuollut. We have lost objective Edward. Kuollut. Aa, viereen tuli haulikko mies. Voi. First aid for you. Take the medical pouch. Se siitä junasta. Ei perseen! Mä ärsyttää nuo, jotka hyppää pois just tuon pääseenitten luo. Säkin näytti, että se ootti oikein. There! First aid for you! You hurt? I'll patch you up! Älä osu. Miksi se tyyppi nousi ylös? We'll never find out. Miss on made in squad, koska mä saan pisteitä vaan kun autan squadia. Take the magical patch. You're
soldier, I can help. Vaihtoo se mun meleen aseen pois, että mulla oli ennen se tikari, mikä se oli. Joo. Sai tuikkia oikeesti äijää, niin ihan niinku sielläkin neulalla tökkit sitä. Vaihtoo tuo kirve, niin nyt se tää äijä tippuu kakkaan. Joo, se on tavallaan ihan... Se tikari on silleen kuin eestäpäin. Se ei varmaan toimi kauhean hyvin, mutta sillä on aika siistiä, kun takaa pääsee, kato, vetää kurku auki. Sehän menee kerrasta. First aid, take it. Thank you. Medical pass for you. Eipä tullut mahtavat pisteet kyllä tästä. Forteiden vauksia olisi kyllä hyvä. Siinä kyllä äkkiä tulisi tehtävät tehtyä. Kuten ei missään hyvin. Ei näkyy. Enkä ollut edes kolmanneksi paras scope. En tiedä mikä se, kun nuo scope assistit nuo mikä onkaan, niin ei tahdo oikein lähteä. Teila, come te la passa? Mm-hmm. Cassetta medica per te! Cassetta medica! Kyllä ainakin sitä kuunäppäntä melkein spämmäämällä käytä. Ja kyllä niitä spottautuu vain, ne omat on ikinä ammuva, se on niiden. Tuuristahan se on kiinni. Jensen. We have taken objective apples. Tää rannikko tekee kyllä hauskaan puolta lentokoneita, kun ne tajua, että niitä voi ampua. Oi oi oi, sieltä oli tankki. Mä en lisännyt hajontaa tähän vehkeeseen. Ilmeisesti. Soldato nemico individuato!
Kuolkaa. Cannoni nemici, laggiù! Ho individuato un soldato nemico! We have lost objective Edward. Velivolo nemico localizzato! Attenzione! Quello è un soldato nemico! We have lost objective Potter. Ehi! Là c'è un soldato! Voi. Che me putke. Un soldato nemico! Là! Enemmän hittejä tulee, mutta ei tällä näköjään tapa oikein tätä jalkaväkijoukkoja. Laggiù! Quello è un crocco! Ho individuato un aereo nemico! Là! È un aereo nemico! Yksi kautta viisi on karilla pisteet jo. Vedo uno dei loro soldati! Saarelle on menossa meidän tyyppi, jos sä haluat spottailla niitä. No joo, niin mäkin on menossa. Velivolo nemico avvistato. We have taken objective. Niin lentokone, otappa koppi tästä. Perse. Ohi. Attenzione, attenzione, soldato nemico! Aereo nemico, attenzione! Ma che la osunsi, ma lupasi. Contatto visivo con un soldato nemico! Mitä striimikö valittaa, että taas aika tylsää meitä? Eikä kun... Monta kertaa yrittänyt tätä yksittäistä lentokonetta saada. Ymmärrän, että miksi mä en siihen nyt osu. Nyt on tulossa A-ta kohti tyyppejä. Joo, mäkin rupesin tällä samalla vekoottimen läpsyttelee. Tällä on vaan paljon tylsemmät paikat, mihin tällä voi ampua. Yli 100 varmaan, että se osuu. Mistähän minäkin tulin, se tiedä siellä. C'è un aereo, attenzione! Pommeja puottelevat tähän meidän. Visto! Uno dei loro soldati! Suhan tää varmasti ihan pirun tyylisää kattoo tätä. Ragazzi!
aereo nemico! En epäilekään. Ho visto un soldato! Tankki menossa DL. Ei oo minä. Us. Crack disable. Se jäi tonne muurin taakse. Contatto visivo con un soldato nemico. Ho individuato un soldato nemico. Un aereo, laggiù! Vedo un aereo! Liian yöhää ampuu näkeen. Là ci sono dei cannoni nemici! Carro, attenzione! Kyllä paharentaa, että tätä hajoa antaa. We have taken objective butter. Là c'è un carro nemico! Stiamo attenti, c'è un soldato! Cannoni antiaerei, là! Ehi, là c'è un soldato! C'è un trasporto nemico! Un soldato nemico! Là! Kuulostaa, että täällä mun luona olisi joku tehnyt. Attenzione, attenzione, soldato nemico! Kuuluuko mun mussuu sinne? Kuuluu. No niin mä pistän muteli, mä syön samalla leipä. Niin, no ei se siis haittaa sinne. Mussut vaan. Visto! Uno dei loro soldati! Attenzione! Quello è un soldato nemico! Vedo uno dei loro soldati! Oikeesti vihon sen tankki tähän viereen vaan. No tullaanko sitä pisteitä, että säkin leikkii?
Soldato nemico individuato. We have taken objective Duff. Visto uno dei loro soldati. Quello è un aereo nemico. Contatto visivo con un soldato nemico. We have lost objective Butter. Ew. We have lost objective Duff. Se on hieno. Visto? È un aereo nemico. Ehi, là c'è un soldato. Soldato nemico individuato. Un soldato nemico! Ah! Halfway there, the enemy has the upper hand. Un cecchino! Stiamo attenti, c'è un soldato! On ne joo, ei kenttä. Tätä kyllä hyvää näkää rannikko pitkillä vielä jalkojen juurta. Ja Taakin tapahtus muu. Occhio! We have a dreadnought on board. Disablet hyvä syskin. Niin. Vedo uno dei loro soldati. Ho visto un soldato. Laggiù, quello è un crocco. Attenzione! Quello è un soldato nemico! Attenzione, attenzione, soldato nemico! Our dreadnought has arrived. Ho individuato un soldato nemico! Un soldato nemico! Ah! Lucky SOV. Attenzione! Quello è un soldato nemico! Visto? Uno dei loro soldati! Ho individuato un soldato nemico! Ota jo koppi! Oikeesti! Attenzione, attenzione, soldato nemico! Stiamo attenti, c'è un soldato! C'è un aereo, occhio! We have lost objective Edward. Là c'è un soldato! Laggiù, quello è un crocco! Soldato nemico individuato! Vedo uno dei loro soldati! No. We are losing objective apples. No, 14-1, et sä aika rauhassa naksutella. Ei silti, hauskaa oli. Vaikkei se ehkä silleen tiimin toimintaa kauheasti edistää. Objective
tuo E ei toimi tohon oveen? Onko se joku aikalukko? Se voi johtua siitä, että se oli vihuu sisälläkin. En tiedä. Aika outo. No joo. We have lost objective Dark. Juokse, juokse. Tää mihinkään mies. Täällä ampuu kaikki snipuun. Siinä rinteen alla on heti tyyppi, ihan sun vieressä. Niin tuo joka mut tappoi. Just oli leipää, mussutin. No linnoitukseen meen. We have lost objective Edmund. Lascia che ti rimetta in piedi. Cassetta medica. Takaa tulee, takaa tulee joku. Takana. Cassetta medica per. Sain joku osaa jotain tehtyä. Kerro sitten, että siinä oli vielä päällä joku. Aika paljonkin porukka oli päällä. Kyllä. Ketään keneen spawnat? Hyvät pistet nää saat siellä jyskyttelemällä. Joo. Siisti joskus ampua pilottia tuossa josta lentokoneesta. Aala on tyyppi sinä. Joo, no kyllä nää. Näet se varmaan. Voi voi. Siinä on korennut vieläkään tätä pyykkiä, mä haluan. Pentresetti. We have taken objective George. 2 pistettä jäi helaasille. Niin tappoiko se sut ja minä tappoin sen? Joo. Ja se ei hyvää osumaa sai, mutta tota. Ennäkö ne korjata koko rundia aikana tätä? Tähän nyt on tykkikunnus. Hän se herättää taas pahennusta. Täällä on vihu taas täällä. Ho visto un soldato. Attenzione! Quello è un soldato nemico. Auto tulee. Trasporto localizzato! È dei loro! No io pihaa justiinsa. Stiamo attenti! C'è un soldato! We have lost objective Edward. Ho individuato un aereo nemico! Siamo sotto attacco! No. Lato i tanki gitten. No, tämä hakko miesti hävittää tämän.
Joo. Cassetta medica, ecco. Ja se on sun mun ees. Ecco, cassetta medica. Ecco qui, cassetta medica. Cassetta medica, eccola qui. Ai, se tuli äijä tietysti. Sitten kun täällä ei oikeesti kannata lähteä kauheesti juoksentelemaan milikkinäkään tuon. Peele, jos kammuille kysymykään. No, ajattelen, sillä enää kestäisi peliin kauan. Kyllä, Kanne. Ilmasta pisteet aina kiinnostaa. Eikä ehtinyt edes käpätä loppuun asti, kun sieltä vaan jostain. Tuohan nyt pelastaa vaan. No, tietysti jos tätä ukko ei liiku niin kunnolla. Ne on mut. Ei mit. Meni ohi jo aluksi. Joo, suu! Neljän metrin päässä on omaa meniikin. 5 metrin päässä, 4. Ei tee mitään, 5-6. No. Pettymyksen Berberi. Porukka ei tykkää niitä uusia pelata näköjään. Tuo on ihan hyvä tuo. Loppu silloin kiipi on kanssa. Flag defended. Hei. 17 Flags Defender. Minkä näin sillä A:lla oli tosi? Lentokoneita, kun näin tappoutta, ketä näin ampuut siellä? No, mä tiedän jotakin, joka tuotti tulosta. Niin, mutta siis saikko näin lentokoneita alas? Sain, mä sinä alussa puhutin. Vaatunpa battlepakki, enkä avaakaan. Mistä mä kekkasin joini? Ikinä ei onnistu saamaan tuota tankkia, siis se on ihan naurettavaa. Hiljainen tiimi. Jaa. Vaikka on boostiakin päällä. Kyllähän sillä kohta tuntuu. Kyllähän sillä kohta. Tullaan pystytään jo kohta lentokoneen, kun ottelee herkut niskaan. Sen takia, että tää on tänne talloon mennyt. First aid, use it! Thank you! What do you get here, Take the medical pouch! We have taken objective... Auto sieltä on ainakin tulos. On sillä joku sniku ampuu ihan innokkaasti. Just kun löi maihin, niin...
kyllä taas tiedät, miksi mä pelaan mediikkinä. Pistetään katsoa, että onko se nyt mitään achievementteja, mulla hommattoman. Täällä on tankki täällä pihalla. Kauniin aalto. Kaahu on maailmallis. Mulla on tosiaan mitään tavoitteita, mitään mediikia. Autorevolverilla pitäisi pelata. Se voi olla vähän yrittämistä. Objective Charlie. Bleh, bleh, bleh. Tietenkin voin sillä pistolilla tuonkin tapa hoitaa. No.
Miten kannattaako tässä pistolla koittaa pelaan? Kuka munkki osumia pitää on? Sää kartas. Niin pistolla. Joo, se varmaan helppoa. Medical pass for you. Thanks, buddy. Right there. First aid. Persetti. Aina selän takana sitten joku, kun irtautuu itse ja lähtee juoksen kun käytävän läpi, niin kummasti just silloin siinä on selän takana joku. Ai niin, Pulkkinen sanoi, ettei se pääse tänään pelaamaan. No. Tai se eilen, kun sillä on tota... kaksi yövuoroa peräkkäin nyt tänne. Ei tulisi pääse kertomaan. Joka jo panoksi. Yks nipukutin ja näin jäljellä. Itse ainakaan silleen niinku boostia varten pisteitä juuri saa tällä, kun ei pelaa jotain. Sniperillähän se olisi hyvä lähteä pelaa vaan tuolla takkaisin. We have lost objective Charlie. It's the first aid, pal! Medical pass for you! Ja nyt tökkii FPS-säkin käsinsä. Take a medical pouch! Mikähän tähän nyt? Got damage, I'll fix you up! Got some first aid! There, first aid for you! Se miten on se kova pakkanen? Tiistaina ja keskiviikkona yöllä. Yeah. Tää mennään ihan naurattavaa huonosti. Miksi mä edes yritän tämmöstä? Ei katso, se ollut se linnoituskartta olisi ollut 100 kertaa paljon. We have lost objective Charlie. First aid, use it! First aid, get past you! Miksi kukaan tätä haluaa, mitä vanhoja kukaan on? Take that first aid! No tietenkin kaikki on tietysti DLC-tä ostettu. Niin. Here, first aid! Wounded! First aid! Mulla on loppu boosti. Oh no, kikitää sut heti jengistä pois. Ja sillä, että joku boostaamisella olisi näillä pisteillä pyörittänytkään. Right there! First aid! Thank you very much!
Yes, ensimmäinen tappaa autorevolveri. Piti ihan itsensä uhrata ja akias. Brilliant Soldering Man. Onko se ihan niinkö? Ehkä se on. Vihun tankki tulossa meidän tankkia vastaan. We have lost objective Edmund. We are losing objective. Tää me ei hävitä tällä hetkellä. Instant epilepsia kohtaus. Siis mitä hittoa? Aika tyyliks. We are losing objective Duff. Right there. Hetki sitten siinä oli meidän omia pelaajia vaan. Ei siinä sitten enää. Tilanteet muut. Niin. We are losing objective Charlie. Nyt tankki tulossa. Spotted
Enemy airship has arrived. Jossain siellä on snipu, mutta missä? There's some first aid! Joo, kylläpä se varmaan ikään häätyy silleen, että rupeaa snaippaa itsekin tämän lopuun. Onko se vähän sellainen pelkuri juttu? Tietenkin sitten osaako tälläkään. Ai niin joo, nähän kulttilukas. Tankki tulee taas tuohon. Niin mitä se on? Otetaanko me norsupyssy sulkees, että sä hiljalleen? Hei, mulla on tämä SML vielä muutama vaan, en tiedä paljon on vaille itse asiassa. Sitten vois... Se on kyllä aika tuskanen kyllä 300 tappua. Niin onkin. Ja se vaatii niin tietynlaisen kartan, missä se on joku edes mahdollista. No ei, en mä... Niin, no en mä tiedä. Yleensä nyt aika hyvin kaikissa kartoissa toimii. Eikö se kato se linnakartta ja Bayonet Chargella vaan kato vetelee pikin käytäviä? Mä en tiedä, mulla on vaan pandat turismissa, koko näppäin, en mä sitä käytä ikinä. Mun mielestä koko pelissä edes pitäis olla. Torni huipulla on vihuja, aika paljonkin. Siis tai tuolla, sillä vallin reunalla kyllä mä tiedät. Kuolla kupsahdin. Tää hyvin lähee nyt ainakaan. Tuun kattele mitä nää teet. Mukaan ton lentokoneen alas. Tuolta voi noista ikkunoista ampua noita tyyppejä. No, sitä vallilta ainakin tulee ohimaan aika kivasti. Vasemmalta puolta vallin reunasta niin ampuit. Oi ja komee kuti. Se oli siinä kerrasta poikki. Siellä on sillä vallin päälläkin on Martini Henry yrittäjä. Tää on silmä kiikaria, niin melko tuskaa se.
Kyllä taas koko linnan läpi näkyy tuo yhden tähtään. Kaks mä saan siitä vallilta niin henrytettyä. Kai sekin jotain. Onhan se kaks vähemmän, 3 saa sitä. Oho. Kummalla henryllä nää ammutteis. Eikä niitä onko se infantry? On, niitä se sniper. Siis sehän se just on mitä nää, mikä unlockataan sitten kun nää pelaat. Niin joo. En mä kato tiedä mikä se on. Joo, se on se juttu, että se on unlock. Siitä että tulee kiikarilla tää sama asias. Niin onkin mä, no niin. Silleen olin kartalla, mutta... No. Nyt se B-llä vihuus. On. Se on flameri, eiku jaa, ei se ollut flameri, kun se oli ihan normi. Kirveestä ees. Sitä portaattia larjonnossa kun näki oot. Joo, mä olin sen sun peräs. Joo. Koitin pistolalla päästä tarpeeksi lähelle, että pääsee tappaa sen. Kai sitä pitää käydä tutsulansa vaiheessa. No jaa, pitääkö se kattoo tuon, paljonko mulla on tätä SML-leitä vielä ampumatta. Mä oon vähän pettynyt, kun ne tyypit ei nyt tuu. Mitkä tyypit ei tuu? No siis Rumberit ja... No, eiköhän ne saa tulla silloin, kun ne haluu. Totta kai ne saa, mutta että kun oli tarkoitus, että pelataan tänään vähän pitempään, niin ei tuu ollenkaan. Saahan mä pettyä niin kuin mä haluan. Saahan sitä toki. Noi. Ihan saa niinku. Mä olin paras koutti. Katohan karpoa. Niin joo, mun piti panottaa kontinuetta tämä näin. Eiköhän mä täältä edes näe sitä. No joo, mä pykän uudelleen. Mä vaan battle begin. Niin ne vittu 25 vielä tappaa pajoon nyt Chargellas. Huhhuh. Eikö se ottaa joku muu kuin tää Deckeri? Tää on vähän... Joo, tää damage ei oo mikään koinko. No, heppaa sinulle. Horsi.
objective George. We have taken objective Edward. Se meni hienosti. We have taken objective Freddy. Joo, oli mä näköjään saanut jo sen challengen tehtyä. No. Tarvinko mä vielä tota... Tripwirea? Tarvi, ei hyvään ei aika tää tappaa. Ja pitäis tehdä... Martini Henrylläkin niin noita Bayonet Chartseja sitten, että saa tota... No, en aio päteen lopuksi sitten. Ihan se on vihuja, et sä ihan päällä. Siis, jos tuolla ei ollut joku hito aimbotti, niin ei oo kyllä totta. Oli melko upee headshotti vaan mulle, siis mua. Pelaajia ollenkaan. No mäkin ihmettelin, että tätä yllättävän rauhallista täällä on. B-llekin saa niinku vaan hölkätä tänne sisään. On täällä toki joku muukin, mutta nyt en, mutta... No nyt on yksi vähemmän. Tänne vaan. We have lost objective Edward. Joku tuli. No ei herranen aika. Tää on ihan kauhiaa rekoutut mä Marttiin. Muistanut katso nuin. Paskaa. Tästä tulee elämäni pisimmät 300 tappia. No, nyt sai yhden Bayonet Chargen tehtyä kuitenkin. Se on ketä ilmä kerrallaan. Joo, siis onhan se vähän semmonen aalle. Siellä on yksi meidän jamppa vaan. Mä menin jo tänne keen. We have taken objective George. Ah.
hevosen selästä vettiin äijä. Joo, se on ihan siistiä, että kun se onnistuu, niin... Jaksakaa sitä 300 kertaa juhlia, tuolla ollaan. Jos se 300 kertaa onnistuu, niin varmasti. Eikö ne välissä ole paljon jättiä? Mut joo, kyllä tää on mulle ole melko vaikea. Hücum kıtası askeri. Düşman göçüsü. We have taken objective Charlie. Askerlerinden birini görüyorum. Vierestä vettii äijää. Martinilla. Noin 2 metrin päästä. Ei ku 90 lähtiellä. Auts. Se on niin huono, että jos ei se on just sillä oikealla etäisyydellä. Niin... Tayyare görüldü. Joo, kyllä sä takkasit tämän. Düşman sıhhiyeti tespit edildi. Sıhhiyeci, aha orada. Makine ve tüfek, çabuk olun. Bu onların gözcülerinden biri. Oraya bakın. Bir gözcü. Düşman sıhhiyeci orada. Makinalı tüfek. Çabuk olun. O tarafta. Bir düşman gözcüsü. Düşman tankı görüldü. Aina painaa sille, että se menee hyppää pois tuolta ja sitten tottunut se Star Warsi sen, että niitä pitää oho, pohjassa. Mulla käy koko ajan sitä, että se tota... No joo, minä avasin. Niin. Bir düşman gözcüsü görüyorum. Pysyyköhän paikalla? Miksi sä hyppii? Ja sitten kun lataat, niin silloin ne pysyy ihan paikallaan.
Aina väärä ajoitus. No niin, ja nyt tulee vielä tämmönen saatanaa sumua hässäkkää. Anteeksi, englantini. Bir gözcü tespit edildi. Se mut näki. Niin sekö snipu-ilottelu oli vähän niin kuin siinä vai? Mitä? Sekö snipu-ilottelu oli vähän niin kuin siinä? We have lost objective. Aika, tässä on tässä vieläkin snipuuttaa ihan. Sitä hyvää sitä sijaa, mutta... Aha, sana mühimmat. Şu mühimmatı al. Linnakkeesta ampuvat selkään. No, mä olin tuolla linnassa. Yritin siellä masteroida. Itse vaan, kun sieltä ei tota, loimottele nuo snipujutut kovin hyvin. We have taken objective apples. Es näe ketään. Nyt on vähän huono hetki elämässä tää pelis. Kitu tappoja. Tankki ajelee vastaan. We have taken objective George. We have taken objective Edward. We have lost objective apples. Tank, onları. Halfway there, the enemy has the upper hand. Karisu takana aalaus tankkia kavereita. Mitä mä tankille voin mitään tehdä? Mä siis mä vaan tämmönen yksin karkuun, mä haluaisin tehdä jotaks. Mä aion tehdä jotaks. Oottelen, että se tulee ja hoijan pois. Avaltaan A:ta. Joo, mä otan. Tänne tulee veneellä muitakin meidän tyyppejä. Selässä ei. Objective apples.
taken objective Duff. Objective Duff. Sitten sitä hetkiä enää odottaisi, kun mä haluaisin ampua sitä. We have a dreadnought en route. Pahaa se tuo. Oksennut. Minkähän takia mä painoin meleetä? No vahinkohan se oli, mutta... Olipa tympiä. Tää usva menee vähän liiallisuuksiin. No jaa! We are losing. Because we suck. Se on varmaan se matematiikka kyllä tässä. We have taken objective Edward. We have lost objective Charlie. Ai joo, kukahan omasta taas vierestä juoksee, eteen mitään. We have lost objective George. Ei niinku ketään mukaan muuta.
Tätä vekassa sotaa on. Ihan käsimättämättömistä paikoista sitä vaan kuolee. We have lost objective Duff. Mühimmata ihtiyacım var. Help me ja pala. No. Ei kun se ei se ollutkaan sinänsä tiedossa. Aknassakin laivassa taas. Eikä ku tässä ei. No olit se sinä sitten sinä vieressä. Mä juoksin sua ympäri ja tappokkana just jonkun äijä. Tappoin se, joka kiipesi sen kiven päälle. Joo justi se. Mä juoksin sitä karkuun. Sain mä siihen yhden osuman, mutta... No. Ei Martin tätä likeiltä, niin ei leikkä 70 pinnaa pois. Ajellaanko tänne teille? Mulla on auto tässä. No joo, mä oon juoksemassa jo sinne päin. Se on vihuita, että se seelä aika paljon. Sitä minäkin teikkä tätä nyt ylös alas tätä autoa sinne. Apa joo. Jos auto, niin lähetä. Ei, minä mä edes niputtelen menemään.
vähän tyylsä mappi kuin tässä ei ollut sitä... Tois voinut kuitenkin tota... Snaipatakin. Kyllä mä oon snaipannut koko ajan. Niinpä se on sama asia. Nyt tappo sun viereen tulos tyyppejä. Useampikin. Galicialle ääni, se olisi unelmasnaipia. Tosin siellä on kaikilla kiikarisnaipperit, niin eipä siellä paljon Martinilla vielä. No. Mutta... Ei sinne takarimpiin tarvii jää. Sitä voi mennä tuolla ei, ihan... Se, joo, eikö se on semmonen sweet spotti. Ja se on sille joku sitä liian lähelle sitten, ja sitten... Niin, no en mä tarkoita kylkiä. Mut siinä on just hankala, kun sillä on takarivissä sitten on ne kiikarilla varustetut, niin ei sinne oikein pysty nostaa päätä ja tähtäämään rauhassa sitten. Sehän siinä on se ongelma. Niin, no se pitää vaan yrittää nopeaa liikkua koko ajan. Yrittää. Sähän oot listoilla. Wow, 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 sniperina ja flex captured. Wow, wow, wow. Miksi ei? Hei, oot no squad spot assistit edelleen 3-5 vielä. Miks on 1-5 ollut kuitenkin aikaisemmin päivällä? Kyllä mä sen saa tänään, kun mä yksin pelaan, niin 2 siihen vissään. Itse tää meni kyllä niin assauttina, eikö hevinä älyttömän hyvin. Kai se on pakko ruveta pelaa tuota scouttia. Niin, no eikä sitä, en mäkään sitä aio varmaan koko ajan. Pitää nyt vähän yrittää totuutella tähän Marttiini, vaikka tämä ei kyllä tosiaankaan oo meikän lemppaseen. We have taken objective George. Vitsi, kun kahdelta puolta tuli tyyppi hakemaan. Missä päin nää budia? Tää kukkula. Se. We have taken a bit of Edward. Это немецкий пулемет!
mitään, se oli noin paljon äijä. Oi voi voi voi. Lentokone. No, on aika hyvin veteilee kyllä. Täytyy myöntää. Joku meni meidän F-ää valtaan. No. Onko ne sitten sinne päin vaan? Jää, tuli jäijä kylykei. Voi voi voi. Pitäis varmaan vähän olla. Sillä on enemmänkin porukkaa menossa sinne meidän lipulle F-lle. No joo, mä oon tää. Sain mä sen tää yhden jäin. No sinne tornin juurella juoksee. Tää kiivetä sinne torniin. We have lost objective Freddy. Вижу штурмовика Фрица. Это штурмовик противника. Ei tällä kyllä osu mihinkään. Ja se taas olla oma sniperi, ketään mä pelaan. Kyllä näyttävän näköistä oot tää pelaa. Yksittäisiä tappoja erittäin harvakselta. Ei tämä oikein oo minun mielestä hyvää sniperikartta tämä. Tässä me voi jo vasemmalla. Joo, ihan vasemmalla. Mä täkäsin sen sulle. Joo, mä voisin. Se on ilmeisesti vielä siellä. On. Ampuu mua sieltä. We have lost objective apples. Siellä se on vieläkin siellä rautatiellä. Nyt tuli spawnassa toinen tyyppi siihen. No sun on lapulla kummatkin. Ei mitään, 50 helaa pois, kun jätkä tulee samissa siis. Niin joo. Koota pala tekisä, niin mä pääsen. No, mä kokkelen spawnata siihen. Kyllä tiukoille meni. Mun mielestä oli vaan hauska, mä vettiin Martinilla tosiaan sitä äijää. Niin, niin ihan. Niin 70.
se on likeltä niin huono. We have taken objective Freddy. On tam. Немецкий пулемёт. Se pitää niin valmis olla se pisla siinä ääni. Вижу немецкого разведчика. Не спать. Пулемёт. No saan mä 2 hedarilla veettyä. Sitten kukkulan päällä mun vieressä on tyyppi. Missä kohden näin nyt ootko? Saanut hengil tästä. Kai se melko monta matsia vaatii, että sen saa sen kiikarille. Siis ihan oikeesti, jos miettii. Niin, ja sitten kun sille ei halua edes pelata. Niin, en mä kyllä mä tykkään tällä pelata, ei se ole siinä. Eikä se jossain vaiheessa tulli, jos ei vaan tappoja tuu, niin... Nostakaa nyt joku. Mä vetää mortarilla. Kivien päällä siellä vaan naamat vaan vilkkuu, kun vihut siellä ihmettelevät. No miten se ei mukaan osunut? Paljonko tässä on bullet droppuja tässä vehkeessä? Tuut pulinat! Objective Edward. Это разведчик Фрица. Помогите! Вон так! Ja ne on vallannut tuo E, ne varmaan tulee kohta tänne. D. We have lost objective butter. No mä spavnaan siihen. Ja kyllä näytti liikkuvan tuolla tota muutama niin tonne meidän B:n suuntaan. Voisi vähän siirtyä sille, että pääsee kylkeen. Joo, tuolla, tuolla metässä ovat. Ammuin Flaren sinne. Objective George.
Вижу медика! We have lost objective. Tässä on vieressä, ei. Hevosmiestä sä... Ei, mä kuulin. Persetti. En tiedä, yksin kattajalla pitäis vissiin kaikki tappaa. Ei hyvänä aika, pommikone meni sitten hengiltä. Just paunin jälkeen. We have taken objective butter. Sä näes oot? Tänne D:lle päin menoon. Jaha, sen oli sitten vähän enemmän äijä. Siellä on tulossa porukka. We have lost objective apples. Apa joo. We have lost objective George. Come stare in paese sopra co. Вижу разведчика. Это немецкий разведчик! Вражеский разведчик! Ой, ой, ой. Yksi täällä. Вижу разведчика. Вражеский разведчик. Это штурмовик противника. Смотрим в оба.
Тут разведчик фрицев! No oli kudit loppumassa muutenkin. Ehkä se oli vaan siunaus. Joo, kyllä tässä varmasti ihan töitä pääsee tekemään, että saada 300 täyteen. Mä tiedän, se automaattisesti kyllä on ihan vaan kaikki huonoa. Mm. Mä ajattelin, että tulee nostamaan, mutta eipä se sitten tullut. Jää, mulla on kahdesta. Разведчик. Это же разведчик. Фрицы. Вон, вражеский разведчик. We are losing objective Charlie. Наша позиция такова. Сейл. Eikä kerkiä spawn. We have taken objective justiis. We have lost objective George. Vaihtaa squadista. Niin, en mä tiedä vaihtaa serveriä, kun tää mitä pelaajia. Mä oon täällä nyt pelaajia. We have taken objective George. Ja jakoo sulle rakkautta. Se on mun yläpuolella ilmeisesti jamppoja aika paljon. Se on tulossa rinnettä ylös, tyyppi. Обнаружен вражеский медик.
вражеский разведчик! Kakskytä tappoa on nyt saanut tulla ennen. Ei kyllä. Tällä tahilla se on aika monta. Смотрим в оба! Тут разведчик Фрицев! Minkä takana se on? Se ihan kukkulalla on joku. Kaksikin snipua. Kolme, ei. Joo. Смотри, там пулемет! Jaa, nyt hyppäis pois. Sun viereen on, Kari, mun suunnasta tulos tyyppi. Se kukkulan päällä. No osuu nyt herranen aika. No mä kostin sut, mut ei se nyt enikään lohuta. Sieltä tuli kavereita sinne. Joo, ei lohuta. We have taken objective Edward. We are winning. Come on, put it up. Melko tunkkasta. No melko tunkkainen, kun ei yksikään pistoli kutilla on osunut. No, mulla on 43 tappoa ja tuolla Henryllä, mutta... We have lost objective. Jätkä sai siihen etumatkaan. Joo, ei tää oikein semmonen snaippikartta kuitenkaan. Tää on tässäkin ihan silleen hauska. Vaikees nyt kauheesti edistäkään välttis tuon. No ei vittis spawnatakaan enää. Jos kattoo, jos tulis joku... Mä en just tiedä siinä tai jotain tämmöstä mietti. Onhan tuossa Saint Quentin Scarissa, onhan siinäkin kyllä toisaalta ihan silleen avointa. Ainakin yhden... meni toi voitto. Joo, ei se mukaan. Voisin tuota yhden tosiaan ainakin vielä pelata, ellei nyt sitten enempää. Joo, mä käymän tuupaan. Juot vaan.
We have taken objective Freddy. We have taken objective Edward. We have lost objective Duff. No kun olet kaikki saanut hengiltä tänne. Tuo kaikki hengiltä. Niin, joku on saanut kaikki hengiltä, et näkö. Enemy medic there! We have lost objective Edward. We have taken objective Butter. Pistä mua ammuta. We have taken objective Duff. En ommärrä. En osu. Saman tien rupesivat tietä viemään. Objective Butter. We have lost Objective Charlie. Objective! Now! Enemy heads!
No. Mä oon varmaan tappanut vieläkin. Ennen. Mitä näin sanon? En oo tappanut varmaan vielä ketään. Mikä on ilmaa? Siinä on sniperi siinä sun eesä, reunan takana. Tuntuu, että tässä on aika paljon kaikki. Oh, voisin sanoa, että unohtaisi tässä nipuhomma ja pelailisi sitten omalla ajalla sitä, jos semmoista nyt on. No saa sitä tehdä niinku barhaaksi näin. Joo, ei, mutta vähän tylsääkin hän tuolla tuppaa jo olemaan. Joo. Ai niin. Me mennään kyleellä. RS:tä ei ruvennut lataamaan, mutta ei sitten ampumaankaan. Tyhjyysä. Losing objective Charlie. He's dead!
We have lost objective Charlie. We have taken objective Duff. Enemies on the road. That's an enemy scout. Tekin tuntuu, että joka tilanteessa on se väärä luokka käytös. Oot sniperina, niin ei enää mitään snipattavaa, ajelee vaan tankkeja. Sitten kun tätä assaultin, niin ensimmäistäkään tankkia tuu, että vois lähteä metästä. On vaan jännä. Ensimmäisen kudin ammut, niin saman tien rupeaa 5 tyyppiä ampumaan sitten sua. Joo. Paras mimmeni. No medic. Medic included. Jokos me vallataan tätä. Fix my wounds. I need my wounds fixing. We have lost objective Charlie. Teille meni yksi vihu, kaksi vihu. Joo. Anti-tank gun, watch it! Tuossa on yksi spotaattuna. We have lost objective Duff. Machine gun, look lively! Objective Butter. Horse. Horse. Peel. Oli. Meni. Enemy air
airship is en route. Ihuuko semmoista tarviin? Okei, joo. Enemy medic sighted! Oi tätä itsesäilyn määrää. An enemy airship has arrived. Joo, en tiedä, kyllä on yllättävän vähän tuntuu. Vaikka tavallaan koko ajan niin pelin päällä, niin silti. Beille on menossa ihan älyttömästi löys siellä. Tankkia ja... We have lost objective button. We have taken objective Charlie. Jaa, sitä ei voi kääntää. Mahtavasti sniperillä tuolta Behemotin korista tappotyyli. Ensimmäinen varmaan itelles. Sieltä se kori tippukin. Joo, mä ammus tähän näitä koreja tällä tämän tankin tappo. Tämä meka-aseen. No. Mä ammuin ihan laskuvarjotyyppi. Onko se paha jo? Joudunks mä Haagin sotaoikeus huomioistuimia? Kaunis päivähän tästä tuli näköjään. Lentokoneesta en ole pilottia puottanut koskaan. Vehicle destroyer Martinilla. Ei paha. Jappala iso, very happy man. Jaha. Musta tässä on hyvä seistä. Tulee alas tuo. Värkkis. Ammukseen pitäis saada joltakin. That's objective. Capture.
missing! An enemy soldier! We have lost. I can see one of their soldiers! We have taken objective Butter. We have lost objective Edward. Not a soldier! Enemy soldier sighted! Land creeper, one of theirs! We have lost objective Duff. Sighted! An enemy plane! Spotted a scout! Charlie. You see him? One of their soldiers. Oh, yeah. No, enemy medic! Mikki sanoi. We have taken objective Edward. Taken the objective! Hold on to it! Machine gun! One of theirs! A tank. Vielä usvatko tähän pitää heittää vielä? No vähän haaste. No, se oli aika uskomaton sun. We have lost objective Charlie. Oli ihan vähän laimea, hä? No. Ei tullut tappoja oikein. Millä nää pelas? Martinilla ja sitten tuossa tuolla mikä tankkumutterilla. Tuossa on lopussa. No, kyllä se leve... Counterilla kyllä saan oikein mitään aikaiseksi. Kyllä on montaa tappua. Meitä kuitenkin best squad. No, se on meikä katoppa aina sillä... No ei, kun meillä näyttää olla kaksi meidän pelaajaa ykkösenä siellä. Tästä on hyvä rakentaa. Mikä seuraa? Amien, No ei niin, kyllä, se on se. No joo, no. Nää on taas sopivasti kadun pätkän, kun löytää sieltä, niin... Mukavahan sitä on niinku pitää sinne pullokin. Mutta voihan täällä vähän hankala. Vielä yksi semmonen squad spot assist. No niitä pitäis kyllä tulla tässä varmaan. Catch me. En tiedä, entä tummissa. Jännä, että mulla ei toi nimi vai? On joo.
Ei sitä vaan saa tota ajovehettä millään. Se on niinku jotenkin tehty mahdottomaksi. Jaksettekö me pelata vielä tunn... No joo, mä ottais pannu nyt boostin päälle vaan. Niin no jatkuuhan sitten myöhemmin. Jatkuuko? Joo. Onko nyt ihan sataan varma, ettei se on niinku kalee tuon kelloajan mukaan vaan 20, se yhden tunnin. Kyllä se minun mielestä on niin, että niin kauan kuin pelissä on. Auto kiertää meidän takkaa. Menossa tonne F:lle. We have taken objective Duff. Se oli vihukin, vai ku vihuku omaa vähän sieltä. Ei tota kyllä saa alas näillä vei. Mikä on G-pulle? Tää se on 4. Saa siihen vähän sentään damaakea tulla. Saa. No, se oli siinä. Nothing to see here. Mä lähden tonne oikealle laijalle sitten ehkä parhaan. Joo. Spottailet siltä niin mä ammun. We are losing objective Edward. Tap to the objective. Oikealla juoksee. Medic. Sniperissa sillä oikealla puolella. Kyllä. Ei oo en. Jostakin tuli sniperi kuti. Aa, tuossa on ihan meidän vieressä. Saanpas se. Pakkana kuollut, vai missä hän oikein? Tässä rautatiellä. Niin, oot siellä maassa. Tai maassa. Allalla. Allalla? You see, Doc Trooper! We are losing objective Duff. Sillä oikealla on äijä, siellä yllällä. Joo. Meni tonne oikean puoleen sen autiota. Lähtää hakee aata. Aata? Ehkä mä sinne asti lähen juokse. Oh, tässähän on E-kin viettynyt ja sekin on tärkeä. No, eiköhän ne kaikki ole tärkeitä. Pankki tullu. Uuuuk. Enkä krenkkar. No, pitäisikö sen päätä tuohon F? Tankkiin kyytiin. Turvallinen spawnata tän.
We have taken objective apples. What's going on, Sergeant? That objective. Capture it. We have taken objective Freddy. Ei vai teistä, kumpi niitä on lähempänä? Eihän tässä ihan. Ei oli se tie tuossa välissä. Mä oon eri paikassa kuin minä. So I've got to capture the objective. Kuto on itten tankki. Mä tiedän missä nää on. Näkö jää siinä? Kyllä se meijä on se. Kaks tankkia kuuluu. Capture the objective now! We have lost objective butter. Our enemy has taken our objective! Ihmiset vaan jumittuu tuo. Nyt tuli selkää, äi. Sinne eeli. Se on nää talossa, mistä no. Pääsee kakkoskerroksi. Mun mieltä kierräsin selkää. Oo, meni kakkoskerroksi. Jaa, en saanut sitten kumpaakaan. En mäkään saanut sitä hengiltä ja mäkin ampuin sitä äijä. Jopa joo. Siis mä en ampunut, mä hakkasin kirveellä sitä, eikö tuolla hakulla? Kyllä, minä ihan yritin mäiskiä sitä. Tai kun ampua. Miten mä oon ykkösen? Sitten hakata vielä. Spotted a machine gun. Oh, shit. You see that? Let's go. We have taken objective Charlie. Tuli se homma täyty. Sai 5 niitä. There, enemy machine gun. Tää mistä vallata? Omistetaan kaikki. We've got to capture the objective. Ai, me pitäis sitten palata seuraavaan. I'm out of ammunition.
Enemy medic sighted! Seks-bomba tappu mut... Ajatakaa pohjoin äskettäin seks-bombansa. Someone. Enemy on. Kohta rupeaa kuulaa tippuun niskaan. That's an enemy shock trooper. We are losing objective apples. Tää on yksi potkia pois squadista, kun me ei muuten pärjätä. Sitten on yksi kuluttaa meidän. Et saa palkintaa. We are losing objective apples. Joo, olisiko tämä illan viimeinen, tämä hän meni. On paljon se kello. Ah!
ne onko kärryä polkeet? Onko ensinnäkin kaputtu? No en tiedä, kyllä sitä periaatteessa yhden vielä voi suuttaa. Joo, ihan sen. Sä kyllä taaskaat tappoja paljon herunut. Pisteitä nyt ihan jees. Ja sain tehtyä se... Mikä se nyt oli se? Just se. Höpö tehty.